Kaksi euroa turvapaikanhakijoiden hyväksi.
Takavasemmalta lahjoittaa Suomi ensin leiriin 5 €. Kiitos. No niin, hän siitä meinaa myydä eteenpäin ja hienoa. 2 € on taas siirtynyt ihmisoikeuksien puolesta. 2 €. Seuraava tuote onkin tällainen. Miten tätä kuvailisin? Hieman lasinen. Lasinen jonkinlainen helminauha. Ja tämä on myös Wenzel Hagelströmin lahjoittama. 1 € voi tukea turvapaikanhakijoiden ihmisoikeuksia. Voitte kaunis parivaliokko siellä. 1 € voitte tukea turvapaikanhakijoiden ihmisoikeuksia. 1 € ei ole paljon, se on hyvin vähän. Moni elää myös itse asiassa pienemmällä päiväsummalla kuin 1 €. Mutta meillä se on monelle vähän. 1 € voisi tukea turvapaikanhakijoiden toivetta siitä, että heitä ei pakko palauttaisi kotimaahansa väkisin. 1 € auction for human rights. We're bidding here in order to help the asylum seekers in their wish not to be deported forcefully back to their dangerous home country and also for them to have their families back. They love their children and wives and husbands just like we do. And we need to support them. So with 1 € you can support these people. 1 €, it's not a big money. It's a very small amount of money. 1 €. Does anybody have 1 € extra in their pocket or in their account? 1 € is a very small amount of money. Just 1 € people. 1 € is a really small amount of money. And you will get mental August of donation. Wenzel Hagelström is one of the most famous antiques guys in Finland. Very, very talented person who has donated this with his wife Leena. They are beautiful people with good hearts and amazing souls. They love justice and peace and joy like all the Finnish people should. Like all of us who are proud of this country. No niin, eiköhän tää tullut selväksi tässä.